IFK-areenan ottelussa vastakkain ovat sarjataulukon viimeinen TPS ja Liiga 2 Tappara. Joukkuet kohtaavat nyt kolmannen kerran tällä kaudella. Tappara voitti Hakametsässä 4-2 ja täällä 6-5 voittomaalikisaan päättyneessä taistossa. 6 minuuttia 50 sekuntia pelattuna Turkuhallissa numerot 0-0. Nyt on Tappara pelaamassa vahvaa vaihtoa. Aalto, ja nyt on väylä auki. Aalo hyvä kuti, hieno torjunta kuitenkin Fredrik Norrenalta. Pulli poikittain Freemanille. Freeman jatkaa kevyellä kosketuksella kiekkoon Mikko Rantaselle. Ja Rantanen haastaa rohkeasti. Siinä on ensimmäistä ottelua pelaava KKS Julius Vähätalo tilanteessa mukana. Ja Rantanen tekee tämän ottelun avausmaalin. Mikko Rantanen iskee läheltä kiekon rysään. Peli on ehtinyt vanheta 8 minuuttia 54 sekuntia. Ja peli on Tepsille 1-0. Laukauksia seitsemänneksi eniten. Ja nyt olisi Alolla jälleen paikka ladata. Syöttö lähtee Palolalle. Norrena torjuu. Potkaisee kiekon. Se tulee uudelleen Palolalle. Ilomäki. Hyvin jakaa Ilomäki keskelle. Järvinen. Ja Järvinen B-pisteellä saa aivan rauhassa Huserata. Ja hänen laukauksensa. Se kilpistyy kuitenkin lihamuuriin siinä maalin edustalla. TPS pystyy purkamaan. Siinä on sekä Derek Famulare että Juha Larsson. Ja nyt tarvitaan apuja jäälle. Ilkeän näköinen tilanne, jossa tulee kyllä nyt kovia tällejä. Matias Sointu on tässä nyt Tuomaisen ja Kumeli Auskasin kanssa. Ja siitä tulee paikka. Kumeli Auskas ja 2-0. Mittasmäki pelaa kuitenkin hyvin Savadata vastaan ja kiekko tulee jälleen Sextonille. Sexton on pelannut todella pitkän vaihdon. Nyt tulee Miikka Tuomainen, syöttää Kumeli Auskasille, joka huudattaa kotiyleisöä 3-0. TPS ei tämän näköisissä lukemissa ole tällä kaudella juurikaan päässyt pelaamaan. Ja nyt lähtee Sexton, ohittaa Saravon, 4-0! Sextonin harhautukset eivät tällä kerralla pure. Beleni, hyvä idea, mainio nosto. Ja sitten tulee Palolalle paikka. Palola ja Palola kaventaa. Peli on lukemissa 4-1. Maali on Olli Palolan tämän kauden 19. Juhan Larsson on palannut Tapparan vahvuuteen. Pelasi muutamia vaihtoja jo ottelun toisessa erässä. On juuri nytkin jäällä. Ja sitten tulee Sexton tolppaan. Se on TPS:n toinen kilautus tänään maalin raameihin. Miikka Tuomainen kilautti toisessa erässä. Dan Sexton jätti muuten jälleen Saravon kuin seisomaan ja sitten on paikkaa Ville Niemisellä. Maali oli auki tilanteessa ja se oli hienoa Järvisen pelilukua. Nyt on Sexton irti. Aalto ehditään tolppaan. Kolmas tolppa Tepsille tänään. Näin nousee Ville Nieminen hyökkäysalueelle. Malinen keskellä. Niemiseltä loisto pelaaminen sinne eteenpäin ja upea maali tekee Tappara tähän. Maalin tekijänä on Raymond Savada, joka saa Niemiseltä huippusyötön. Vielä kerran kiekko jäähän ja tämä touhu on valmis. TPS ottaa tästä yllätyspisteet. Sarja 2 Tappara kaatuu lukemin 4-2.